Hei, Nisuki. Ei sulla sattu sulla Nokia vanhaa laturia? Ei oo. Mut otas tosta. Ota vähän, ota. Mitä? No, ota suklaata siitä. Mitä? No ota nyt suklaata siitä, pala. Jätkä usko. Tyhmä! Heittä sä tyhmä! Tyhmä! Mikäs on päivä saldo? Ei mitään. Ah. Kimmo? Jaa. No. Hetkinen, sehän tekee, mä lasken, tuus katsoa, mä lasken täällä, tulis, tuus katsoa. Sehän tekee siis nolla ja nolla, niin sehän tekee, hetkinen, mäpäs lasken nyt, katso, näet sä, laskenta laskimella. Sehän on laskimella, kun laskee sen. Mitä sä näet? Kato, lasken tässä näin, niin tota. Tämä on puhelin. Sehän on 36 tuntia siihen, kun mun kone lähtee. Ai jumalauta, te olette tyhmiä jäbiä. Emmet. No saisit mun päivän palkan siitä. Paljon sä? No sehän on, kato mä lasken. Kato, hei, kato, Kimmo, mä lasken tän laskemaan, kato nyt. Hei, nää käännykää kohdalla, ei täällä mitään voi laskea, vittu toi tyhmiä.